Morjesta YouTube. Ehkä tarkkasilmäisimmät osaakin päätellä, että mä oon just herännyt päikkäreiltä. Tänään on tiistai 28.7. Joku, mitäs tässä nyt on, 4,5 viikkoa reilu kisoihin. Kello on vähän vajaa 3 duunin jälkeen. Duunin ja tästä tän toisen aterian jälkeen, kuin perinteiset päikkärit, on ollut aivan zombina tässä muutama päivä. Paino putoaa aika hyvää tahtia. 102,4 oli tänään aamupaino. Ja mä katsoin just, että tässä kuussa on lähtenyt yli 6 kiloa korkeimmasta aamupainosta ja se vähän tuntuukin. Mut sen takia mä oikeastaan halusinkin lyödä kameran pyöriin. Mä haluan myös näyttää vähän tätä osuutta tästä dietistä ja prepistä. Tää ei niin mahtavaa, kun sä oot ihan flätti ja tossu painaa ja on kovaa nälkä. Ja silti mä nautin tästä matkasta koko ajan, vaikka tuntuukin tältä. Mut kaikkihan olisi kunnossa, jos se olisi helppoa. Ja mä ajattelin, että kuvataan nyt jotain. Tänään olisi push day treeni, jotain klippejä treeniltä ja katsotaan vaikka miltä se flättikondis tällä hetkellä näyttää. Palataan jossain kohtaa. Vähän jumppia naamariin, niin heräilee taas tähän päivään. Ja sieltä vähän motivaatioa viime vuoden Bulmentula klassikista. Ai että, ei ole oikeasti enää kauaa. Ne lähenee sieltä, tulee vaan. Ja kumminkin mä tiedän, että nyt on niin paljon parempi paketti kuin viime vuonna. Niin mä oon ihan superhaipeissa. Meitsi seuraavaksi tosta laittaa vähän safkaa valmiiksi, keitän perunaa parille aterialle täksi päiväksi huomiseksi ja sitten laitan treenijuomat ja kamat jo valmiiksi. Boom! Aletaan valmistautua pikkuhiljaa reeniin. Tai no ensin syödään päivän ekat hiilarit. Eli PVO Meal Next kello on kohta 5 ja päivän ekat hiilarit tulee seuraavaksi. Pre-workout meal, ai että. Siinä on perunaa. Vastaisi 80 grammaa riisiä, kasviksista 50, sitten paistijauhelihaa 7 pinnasta 150 grammaa ja sitten tommonen kylkipojaksi ja 10 grammaa, mitä siitä tulee joku 5 kaloria, mutta näitten kai ei kannata läträillä. Ja sitten sieltä Samsonin uusin video. Siitä fatburneria, klemppua, banaani ja pumppi pre-workoutti. Tosiaan tommoset tosta noi huivii vierähtänyt safkasta semmonen tunti vähän vajaa. Niin mä rupeen vedän tän banaanin ja pre-workoutin kofeiinittoman tossa matkalla samalla kun ajan salille, niin kuvataan reeniltä jotakin pätkää nyt ainakin.
tekemischeckiä. Tuntuu flatilta ja siltä, että näyttää aika... No, katsotaan. Otetaan nyt ihan rehti pose. Toivottavasti näkyy jotain sinne kameraan. Aika loppujumpan jälkeen. Vittu, mä se edes pystys. Helvetti. Kai sä perse rupee säikeilee. En oo ikinä ollut ainakaan. Tai oon mä kireinen, mitä mä viitsin lavalla. Tosiaan semmonen reeni, 3 liikettä olkapäille, 3 rinnalle, 2 ojentajalle. Ja no yllättävän hyvin kulki. Oikeastaan pystärissä ekassarjassa tuli 1 vähemmän kuin viimeksi ja rintaprässissä 1 vähemmän kuin viimeksi. 2 sarjaa. 8-12 toistoa kaikki. Mutta mä poseen hetken vielä ja menen vielä loppukardioon. No niin, kardio ja reenit sun muut done ja naturaalille natural magnesiumia ja palkkariturpaan. Tosiaan, jumppa, no vaikka oli taas semmonen fiilis, että ei vittu jaksais mennä treenaa, niin nyt treeni tehty, kardio tehty. Ei oo parempaa fiilistä. Tästä mä nautin. Vaikka tossu painaa helvetisti. Tai on nyt muutama päivä painanut. Sen huomaa ihan oikeesti, ettei ajatus meinaa kulkea yhtään ja sun muuta. Ei oo vielä yhtäkään tankkausta. En oo kertaakaan cheatannut ruokavaliosta. Ja dieetti on kohta 16 viikkoa takana. Eli toivoisin ainakin, että koht sais syödä tekis ihan hyvää mielellisesti ja mä luulen, että sais vähän energiaa, mutta katsotaan, ohjeiden mukaan mennään ja niitä noudatetaan. Mutta jos haluatte nähdä muuten päivittäin enemmän päivittelyä, niin ottakaa mun muut somet haltuun. Ne löytyy kanavan tuolta deskistä ainakin, mutta meitsi vetää sen nää tästä ja lähen kotiin ja suihkuun. No niin, suihkusta tultu, vähän chillimpää kampetta lyöty päälle ja siellä ois
post-workout meal, sama kuin pre-workout meal, mutta nyt on vaan kanaa, eli ei rasvaa tähän. Ja preppilusikka totta kai ja tommonen lemppari ja sitten lempparitubettajan vanhaa videota, eli Kostas. Tää tästä naamariin, next. All Sprite. Kello rupee ole 10 kohta. 1 safka on vielä tälle päivää jäljellä ja mitäs paljon mulla oli asiaa, mut mitä mä nyt sit taas muistan sanoa. Huomenna huilipäivä tekee hyvää hieronta huomiselle ja vähän palauduttuu huomenna, vaikka aikamoinen nälkäpäivän noi lepopäivät on, kun näissä treenipäivissä on menee aikaa aina tuolla treenillä ja on vähän enemmän kumminkin safkaa, mutta kondis tulee etenemään ja se on parasta ja kisat lähenee, kunto tulee olemaan perhanasti parempi, en vois olla tyytyväisempi. Mä täytyy joka päivä olla kiitollinen, että saa tehdä tätä omaa juttua. Ja mä oonkin. Tää on vaan parasta. En mä osaa kuvailla millään tavalla tätä, mutta tästä mä vaan nautin. Mä oikein tiedä mitä, mulla oli paljon sanottavaa, mutta tuntuu, että nyt ei taas pyöri mitään fiksua päässä, niin ruvetaan laittaa video purkkiin tällä kertaa. Tän ideana oli tosiaan myös näyttää vähän tätä puolta tästä dietistä, kun kaikki näkee sit sen valmiin kisakunnon ja sun muuta, niin vähän, että mitä se oikeasti vaatii. Mä oon esimerkiksi yhden kerran tänä kesänä käynyt terassilla, join 1 seltserin oon juonut ja kun miettii mun ikäisiä 19-vuotiaita, niin aika moni käy, enkä mä siis, eikä siinä ole mitään väärää ja mä en sano, että se ei oo vaan mä nautin tästä vaan paljon enemmän ja joo. Ruvetaan laittaa video pakettiin. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Halusin vaan kertoa ja lyödä kameran pyöriin, vaikka tuntuisikin, että mä en edes jaksa kuvata. Mut onneksi mä nyt kuvasin ja toivottavasti tykkäsitte. Muista tilata kanava ja ottaa muut somet haltuun, niin pysytte kärryillä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Se on sitten vaan seuraavaan videoon taas. Morjesta vaan.